Kannabis on laillistettava. Nyt kun kannabis vielä on laiton, se on dealerien takana, joka tekee siitä helposti hankittavan tuotteen. Kannabis on nykyhetkellä dealerien takana liian helposti hankittava tuote. Laittomana kannabis on dealerien takana on helppo hankinta lapsille. Jotkut dealerit myyvät lapsille. Kannabis pitäisi olla 18 tuote, johon pitäisi tarvita henkilöpaperit valtion toimesta. Kannabis on laillistettava. Kun kannabis olisi valtion takana, ei tapahtuisi porttihuume-efektiä. Laittomana kannabis on dealereillä, jotka usein myyvät turvallisen kannabiskasvin lisäksi todella vaarallisia huumeita. Kun kannabis on laitonta, turvallisen ilman mitään järkevää syytä laittomaksi asetettu todella turvallisen kasvin laittomuus johtaa useaan vaaralliseen huumerikokseen. Taas, jos kannabis olisi laillista, valtiomme on varmasti sen verran viisas, että myisi vaan kannabista, niin porttihuumeongelma varmasti kukistettaisiin. Suomen huumekuolemat ja Suomen huumerikollisuus vähentyisivät valtavasti. Kannabis on laillistettava. Sen lisäksi kannabiksesta Suomen valtio voisi helposti kääriä miljoonia euroja, kun valtio myy sitä, sillä kyllä kansalaiset ostaisivat, sillä kannabiksesta ei syntyisi valtiolle kulujakaan, niin kuin alkoholista. Kannabis ei tee ihmisistä väkivaltaisia niin kuin alkoholi. Kannabis ei saa ihmisiä riehumaan niin kuin alkoholi. Kannabis vain tekee ihmisestä rauhallisen ja rauhoittunein. Kannabis on laillistettava. Kannabis on laillistettava. Kannabis on laillistettava. Vuosittain tuhansia ihmisiä tappaa ja surmaa itsensä alkoholilla. Jos laillistamme kannabiksen, nuo kuollonnumerot laskisivat, sillä kannabiskasvi ei ole surmannut koko siinä aikana, kun kannabiksen olemassaolosta on tiedetty ketään koskaan. Noin 80 000 – 60 000 vuotta. Jos kannabis laillistettaisiin, meidänkin yhteiskunnassamme olisi paljon vähemmän kuolemaa. Kannabis on laillistettava. Kannabis on laillistettava. Kannabis on laillistettava. Kannabis on laillistettava.